Raiti raitta rallalla tilannilla. Joo, ollaan pelaamassa tekniikkiä taas pitkästä aikaa. Pari päivää sitten viimeksi pelattiin, ihan hirveä aika. Maailman loppu oli tullut ja sitten menti. Right, täällä on tää meidän juttu vääntämässä juttui eteenpäin ja tälleen näin. Jengi on sanonut, että pistä tota Goblestonea tonne boileriin, mutta sinne ei pysty pistämään mitään, tietääks te. Sinne pystyy vaan pistää noita trackeja. Kokeilin kyllä silloin siinä yhdessä videossa. Mutta hei, ei se toiminut. Mulla on inventaari täys. Pistää noita tänne. Pystytäänkö tonne pistää noita torcheja? Ei se mitään. Me voitais tota tehdä meille joku semmonen juttu, mihin pystyy noin nanosuitit. Nanosuitit tolleen niinku lataa. Tiedättekö te? Kyllä te tiedätte. Ootte te sen verran HC Minecraft-pelaajia. Me olemme levelillä 14. Toivottavasti nyt ei tuu mitään tonne vastaan. En oo jaksanut tutkia, että millä sen saa duunattua. Se on se mining turtle. Se tota pistää ite noi hässäkät silleen, että joo. Pistääs tohon tolle. Se sit tulee tosta. Semmosen mining turtlen kyllä voisi tehdä. Voisi tehdä. Niin ei tarvitsisi niinku huolehtia siitä. Paljonko ne maksoi muuten? Oliko ne kalliita? Jos ne kovin kalliit on, niin vois tehdä kun 100 niitä, niin pistäis kaikki tonne kaivamaan. Niitä tota... Oh crap. Toivottavasti sitten kovin opetuten. Creeperikin vaan kattoo tätä. Urpo. Oh crap. Nyt mennään. Poraa tulee, kun poraa meidän jutut alta. Vähän ois matkaa vielä. No ei se mitään, mennä ylös. Niin, siinä tota mining turtlessa on se huono puoli, että siinä on se inventaari erittäin pieni. Katsotaas tota... Ihan tälleen niinku joo. Mining turtle is in there. Niin, siinä tarvittiin toi... Hakku ja sitten tommonen crafty turtle. Mitäs siihen tarvitaan? Crafting table ja turtle. Computer. Nyt vähän jumittaa. No eihän tässä loppupeleissä kovin vaikee tehdä. Ehkä pitäis mennä niinku 3 timanttia. Joo, 3 dimsua menee siihen vaan. Tehdään sellainen. Kumminkin haluatte tehdä semmonen. No niin, nyt vähän. Juu, onks me me stone, sit on cobblestone, niin sit tarvitaan sitä tota noin tollasta tuota paneelia. Yksi kappale. Sit tehtiin sille jotain, tarvittiinko me tota rautaa, tarvittiin. Onko meidän rauta? Oh shit. Oh, on meillä tuo, huh. Juu. Mikäs stone. Siin pistettiin tohon tommonen redstone. Toistepäin. Eikö oikeinpäin olis täskä? Siin on computer. Sit pistetään tohon tollanen. Sen ympäri pistettiin vissiin rautaa. Ja sit pistettiin jotain hullua vielä tohon alle. Chesti, mun ass. Niitä mulla vissi oli tää 4. Juu. Noin. Computer. Chest. Like Zoa. Sitten me tarvitaan niitä keppejä. Onko mulla keppejä? Ei oo mut tehdä. Puut meillä on. Jonkun verran. No ja sit tosta noin diu. Näin. Sitten tarvitaan se crafting table myös. Aika so. Pistää se tuohon noin, se turtle tohon noin, saadaan se crafty turtle, pistää toi tohon näin, tuo tohon näin, niin meillä on crafty mining turtle. Yes sir! Nice. Mitähän siinä on niitä komentoja? Hitsin pitsi kun en muista.
Se oli hitto. Pistä se tuohon noin. Help me, Jesus. Oh shit, nyt vähän bugittaa nyt toi. Ei helvetin perse. Kirjoitetaan programs. Se voi pistää tanssimaankin. Tunnel. Pistään tunnel. Pistän nyt vaikka 30. Mitä se sanoo? Niin puoli tarvii. Mikä suuntaan se on menossa? Mä haluaisin, että se menee tonne päin, eikä tonne. No ihan sama, kunhan se nyt talautuu jyrää. Mikäs se... Ai hitto, kun toi nyt kusee. Alright, just sinne päin. Go. Oh, joo, joo, hyvä. And there it goes. Siellä se menee. Tää on nyt vähän ikävä, kun tää bugittaa tälleen. Onks mun resoluutio liika pieni vai mitä? En tiedä. Asia tää pitää tutkia joskus ensi vuonna. Sinne se menee. Ei se kyllä timaattia sit löydy, mutta... Katsotaan, mitä se tekee. Joo, tutki taas. Ai niin, mutta tarvitaan niitä timantteja siihen MFE-henkin. Ja tässä niitä hemmetin... Lataus just dudeski ei ollu. Ja sit tarvitaan semmonen konverteri, jos pistää jutskiin. Tarvitaan 4 timanttia. Meillä ei ole kuin 2, 3. Meillä niitä on. Ihan jees. Paljonko me... Onks tää mitään hullua? Ei. Pistetään sinne kama. No meni puutkin, ei saa, että... Joo. Joopa joo. Onks meillä tää... Oho, tää kaikkea. Sähkötkin loppuu. Pitäis se varmaan sen geneetot vetää alas. Ihan jees. Miks tää ei toimi? Toimihan se. Kovi hitaasti vaan. Eiku ei toimi. Mitä hittoa? Onks meidän yö? On meidän yö. Hitsin pitsin. Mitähän tätä... Pitäis varmaan sen ydinreaktori tehdä oikeesti. Tästä on muuten mitään. Käydäpä nukkumas. Täällä olisi kyllä sähköä tolleen. Oh, meillä on reikä katos. Se voisi tukkia. Oh. Noin. Mennään vielä tänne. Jee. Ai. Joo. Duoda. Timanttia tarttis. Hehe. No ei se mitään. Oliks meidän täällä jotain hullua? Ollaanko me pistetty tänne vähän aikaa mitään? Hui. Kirjoitustuoki oli siinä. Ei meiltä mitään. Täälläkin on tätä ihmejuttuja. Ne lasit olis kiva saada. Tutkitaanko vähän hiekkaa? Tuliskohan sitä hullua? Katsotaan. No ei varmaan tuu mitään. Siellä on turtlesit vielä elossa. Hetkinen. 2 puuttuu. Mihinkä on lähty seikkailemaan? Missä työ oottina? Onko ne täällä vielä? Ei, ne on lähtenyt johonkin. Sitten taas jumittaa. Joopa joo. Ei, tuolla on yksi. No niin, täällä on piilossa. Hämmäs vaan. Pitäis niille se viemäri juttu tehdä joskus.
Mutta se voisit tehdä joskus. Nyt ei tähän mitään. Onks meidän vielä paljon täällä? Onhan se jonkun verran vielä. Juu. Käydäs kattoo, onks se tullut takasin jo. Ei oo, mihinkä se on hävinnyt? Ei tää se on. Et oo tullut takasin. Pistää siihen... Pistää 100! No sinne vaan eteenpäin. Nähdään jatses. Juu, sit mennään tänne. Mitä kun lataa näitä chunkkeja niin saatanasti? Joo, ja sähköt loppuu ihan jees. Ihan jees. Badboxi on siinä. MFE. Vai pitäisikö tää ydinreaktori? Oisko mun tarpeita? Pitää vähän katella. Siihen tarvitaan noita reaktor chambereita. Advanced alloyta. Niin siihen tarvittiin tota... Refined ironia, bronssia ja tinaa. No voitais auttaa niistä. Ai hitto, mulla kaikki tää on yläkerrassa. Mitäs me tota... Parit laatikot. Hitto, tää on vaikeeta. Noin. Kiitos. Vähän nopeammin saadaan tolleen. Juu, mistä tässä laatikot? Totta noin. Tuo yksi laatikko. Pistetään sit vaikka... Pistetään tuohon yksi, vähän hieno. Sit tänne näin. Cool. Hyllyt käyttö. Joo. Sit pistetään tänne näin. Ei mitään. Pistetään tänne turhaan. Niinku noin vaan pistetään tonne... Tuonne noin. Kepit, flintti. Nuoli. Noin. Okei, kaikki muut on vähän semmoista. Mitkä pistetään tänne. Toi on mua ihan sama. Noin, noin. Jes. Sitten käydään sen yläkerras, käydään hankkeen meidän... Mitä? Ai niin, voi fucki. Pitää varmaan tehdä semmonen joku... viritys, että jos jää tänne tota kartti tänne yläkertaan, niin voi panna tuon alakerras nappiin, että päästään takaisin. Tai siis se lähettää ton kartin yksinään. Ei se kovin vaikeus. Kyhätä sellainen. Noin. Joo, otetaan sitä, että meidän kamat. Noin muna. Hirveesti kaikkea siisti. No tarvitaan melkein. Tää nyt kuoli vähän. Nuhui. Muuta ei sit tarvitakaan. Pihalla vähän tuulee. Ei haittaa. Joo, täällä ei oo mitään tarpeellista. Mikäs toi oli? Pumppu. Ei me varmaan tarvita sitä. Whee! Noin. Sitten. Itse asiassa pistetään sitä... Nämä näin tänne. Sitten järjestetään noin. Järjestetään päin persettä. Ei se haittaa. Elikkä tarvitaan kupparidustia. Tinadustia. Tosta tina. Onpa sitä vähän. Sitten pitää vähän monistaa. Noin. Tinadustia, joo, siinä tehdään tota kupparia. Ei kupparia, kun bronssia. Sitä tarvitaan aikas paljon.
42 varmaan riittää, saatana, kun meiltä loppuu sähkö. Noin. Mitä ne tänne näin? Paljon meillä on? Ei paljon mitään. Pitää melkein generaattori tehdä. Miten semmonen tehdään? Gene. Refined irony. Joo. Mut pattereet mulla vissi oli jossain. Munhan varmaan onks mulla toi säkis niitä. Joku empty cellee. Ne batterit oli hemmetin kalliin. Ei, onks toi gene? Yes, on. Vähillo. Mitä me hillo? En mä tiedä. Pistää se tohon gene tohon noin. Pistää sinne jotain fueliin. Pistää sinne jotain. Mitä pistää? Missäs meidän jutskat oli? Täällä. Onko meillä charcoalia? On meillä 21. No pistää ne. Tai pistää 20 sinne ja... tuonne noin. Näitä pystyy muuten sitten tosiaan tuolla redstoneillakin poveraa. Jos ette ole tiennyt. Siinä kun pistää redstone, niin poveri tulee. Sinne vaan. Hei. No niin, miksi näin toimii? No, pistää dustit sinne, niin joo. Näin se menee. Derp. Ehkä me pistää tänne furnaseen kumminkin. Joo, pistää toi oikeesti sinne, niin elämä hymyilee. Pitäis mekin toinen furnase tehdä. Tehdäänpä semmonen. Vähän hidastolla yhdellä. Furnase tuosta noin elektroninen. Ei hitto, tarvitaan tämmönen sirkuitti. Niitäkin pitäisi tehdä hirveet määrät. Tarvitaan nimittäin siihen siihen just. No tinat vois heittää mekin masaraattori. No voi jumala. Pistään ton verran. Pistäis toi matmossi pois päältä. Se voi olla, että se on se. No. Okei, mitä me oltiin tekemässä? Sitä. Just sitä. Tarvitaan bronssi. Sitten pitäisi tehdä sitä refined ironia. Joo, tehdään niitä hemmetit piirejä. Missäs meillä on piuhat? Tuolla. Tarvittiin piuhaa. No siihenkin tarvitaan sitä refined ironia. No voi aasi. Ehkä mä otetaan nää pois täältä ja pistän sinne. Niin. Yks vielä sieltä, kiitos. Noin. Sitä ironiaa tonne noin. Siellä on vielä häppää. Se onko täynnä? Vois melkein pistää tohon ton toisen badboxin. Täältä näin. Oh fuck. Mitä hitto? Pistetään se tohon noin. No tosta. Se mun kirves on. Niin se on tuo. Voi jee! Liika hidas kova levy. Joku hullu SSD. Kiitos, Naminami. Tuolta noin kirves. Nyt pitää vähän kikkailla. Noin. Ja toi toho. Sitten vedetään. Noin. Tuleeko se sähkö? Tulee hyvä. Yes. Juu. Piti pistää tuohon alapuolelle muuten. Jos mä olisin tohon sen pistänyt, niin ei olisi toiminut. Ja nyt taas jumittaa, voi Jeesus.
Ja jees. No. Noin. Kompressorissa on mitta, eikö tuolla noin. Very cool. Onkos meillä paljon noita jo? 9 kappaletta. Jees. No antaa niitä olla siellä. Nyt voidaan tähän näitä näin. Montas me tarvitaan? Varmaankin 4. Tää 5. Tää 9. Noin. Tarvitaan ne mitään siihen. Ai niin, onko meillä glowstone, niin kyllä me pitäis olla. Pitäis olla jossain. Täällä näin hyvä. Tarvitaan näitä advanced sirkuitteja. Niin, siinä tarvitaan se lapisi. Onko meillä lapisi? Kyllä me pitäis olla siitäkin. 11, voi ääs. No huhhuh. Tinadustin me ei tarvitse, kun meillä oli sitä jutskaa. Tää tota lapisi tosta. Sitä nyt on aika hemmetin vähän. Ja sekin on hemmetin kallista, niin kuin mitään järkeä. Heitetään noita vähän sinne, niin... Pistetään noita sitten tuonne piiloon. Silveri, sitä ei tarvita, sitä voi lähettää pois. Ai niin, hitto. Missä meni noin? Voi Venäjä. Yks. No voi ääs, meillä on vaan yksi unani. Silleen ihme, että... Hei, meillä oli täällä pronssia kuinka paljon? No huhu. Ai niin, sit piti... Joo, hyvä. Mitä se tartti tai... Otetaan täältä. Mixed. Refined ironia, bronssia, no ja sit pistää varmaan tonne kompressori. Joo, hyvä. Brönsiä. Eiks me tinaharkkoja ollu joku 2, 1. Ihan jees. Tuota noin. Pistään Tina Turneri tuonne. Täälläkin on Dusty. Kohta aivastan. Jumakauta. Joo. Oh yeah. Joo, tarvitsemme harkkoja, tinaisia sellaisia. Annapa yksi, niin saadaan silleen. Eiku just meillä on 16, kiva. Kompura on tässä. Eiku mitä fakki? Tehdäänkö ne täällä? Mites päin näin? Tik tik tik. Eiku joo, tänne tehtiin. Ihan Jeesus. Ei tarve kompuroida. Nice. Joo, sitä tarvitaan sitten ihan hirveet määrät. Onks tää kyllä jotain? Potkaset koneita kylkeä. Tai sit hommata SSD-kovalevy. Se on kun tuolla tota Frapsille nauhoittaa ja 50 freimiä sekunnissa, niin se väli tuppaa vähän jumittaa. Kovalevy ei pysy mukana. Toi on toi Frapsi huono puoli toi, että... Jos Frapsität 30 fpsllä, niin tota... Toi pelinkin FPS sitten käppääntyy siihen 30, eli se on aika ikävää. Ei se tässä Minecraftissa haittaisi, mutta noissa FPS-peleissä se on aika nihkeä. Joo, mitä se hemmettiin? Meillä on nytten jutski, me oltiin tekemässä tää hullu. Me tarvitaan 2 advanced circuittia.
tähän näin. 1-2, sitten tarvitaan advanced alloita. Siihen tarvittiin... Niin tää piti kompressor, aivan. Niitä tarvitaan 4. Mehän saadaan tehtyä niiden just. Very cool. Sitten pistetään noin. Ja ronssit. Pistetään ne kompuraa. Tuo extractor. Kompuroidaan ne siellä. Mutta ei kompuroida. Rappusissa se voi sattua. Noin. Okei. Pistetään Steamson tonne. Onks meillä tää lapisia 10 muinaisen? Tarvitaan 8 noihin 2. Advanced circuittiin. Lapisia. Oh, nyt tuli 9. Pistetään noin tonne piiloon. Ja sit tarvitaan sitä glowstone dustia. Voitaisiin tehdä saman tien noin. Ai hitto, tarvittiinko tota... En oo ihan varma. Nyt en oo varma tästä näin. Eikö hitto, siihen tarvittiin tota noin totakin. Mitenkäs se meni? Mitenkä nää meni? Nyt en muista. Menikö näin päin? Ei. Eikö hetkinen? Vai miksi silleen, että näitä oli vain 2? Glowstone sitten oli 4, tää reunoja. Jos se ei ole, niin pitää katsoa. Joo, näin se meni. Alright. Ei se niin tarvittukaan niin paljon. Ihan jees. Joo, katsotaan sinne paljon nää reaktorit chamberit tarvittiin. Nekin tarvittiin älyitä vai jääs. Eli me tarvitaan 4. 4, 8, 12. Voi ääs. Ja noin 4 ei riitä yhtään mihinkään. We need more. Tehdään vähän lisää. Pistetään vielä tuon oikeisen kohtaan noin. Ei hitto. Noin ja... Noin. Mitä mä sanoin, että tarvitaan 14? 12? En mä tonne halunnut pistää. Pistetään ne tuonne noin. Ehkä meillä on 14 niitä. Joo, sit tarvitaan... Tarvitaan toi generaattori. Juu, generaattori. Sit tarvitaan noita pleittejä. Mitäs niihin tarvittiin? Ei helvetti, niihinkin tarvitaan tota noin. Jokainen pleitti tarvii yhden. Oh shit. 4. Mitäs tää tarvii? Ai nekin tarvii. Voi fakki, tarvitaan siis 4 noitakin. Ihan jees. Ihan jepa. Joo, tähän vähän lisää. Mitäs meiltä loppu? Meiltä loppu toi Refined Iron. No heitä noin tonne. Juu. Pystyykö näitä? Ei pystynyt. Ei saa heittää. Elikkä 4 noita. Ja sitten tarvitaan sitä, just sitä niin lisää. Ei mitään, varmaan ensi jaksossa saadaan tehtyä toi reaktori valmiiksi. Jätetään tää tähän näin. Jatketaan.